Ja huomenta taas täältä Rantakadun varrelta. Pysähdyn tässä kuvaamahan, kun alkaa nämä tuoli kautta varjo jutut taas palata tänne yhden päivän poissaolon jälkeen. Siinä on vain oma rehaamisensa, kun ne nuo mopopellis vetää tänne nuo vankkurinsa ja sitten tietysti ne täytyy laitella tuonne paikalleen, että kyllä siinä hommansa on. Siinä on joku jo aloittanut aika aikaisin, kun on valmiina jo kaikki. Ja tässä tosiaan Rantakadulla on tehnyt nämä tienparannusoperaatiota. Tässä on laitettu näitä viemäreitä uusiksi ja sitten maalattu noita ajoratamerkkiä ja sitten pantu hidastustöyssyjäkin. Tuossa oli ilmestynyt yksi tuonne kulmaukseen. Eli kyllä tää alkaa olla ihan niin kuin mukavassa kunnossa nuo reunuksetkin tuossa. Mutta eipä tässä nyt hieman kummempia. Mä menen taas melkein, kato siihen noin kulhupissoja. Perkele, niitä on sitten paljon. Menen taas hakemahan Seiskalta vähän aamupala purtavaa ja näin se päivä taas lähtee käyntiin.